alus oli sana. Sit tuli jepet ja se tense. Sit uuni oli käkyrit niinku katani ja merke. Sekä käsittämätön kasa eri säädöksiä ja lakeja, jotka jaksossakin takaa. Et sä murusista tapella, mut katsella vierestä miten teillä peri toimii. Missä väärin käytökset on rummina kuin Timo Soini. Ja piloteltu huolella, vaikee ehkä tarvis. Koska onhan valtaosa väestöstä pituskarppi. Seuraa sama viides sirkus, vaik pelleet vaan vaihtuu. Vuodet vieri tyhjät lupaukset vaihtuu. Aina piossa niiskin loppu peleis jotain koostuu. Kato kaukomainen nopeammin kuin NATO ohjus. Bumerangin takas, jos alkaa näyttää siltä, et jopa pystyis riittää vielä kaikista köyhimmiltä ihmisiltä, joiden käyttöaika on noin 60 vuotta. Taidet pidempi, mut pystyy ylläpinnan tuota puutta. Oy-maailma alkaa olla hälytystilassa, mut tehdä hyvä agenda, millä aktivismin pilata. Oy-maailma alkaa olla hälytystilassa, mut tehdä hyvä agenda, millä aktivismin pilata. Tuli ääni ulos suusta ja Suomi putos puusta. Ei kun mikä vitu Suomi, mehän olla EU:ssa. Eli tähtilippu salkoon ja tukki talkoon. Herra syö hernet, sä saat tyyty palkoon. Tuleeko Hannu Karpo, on yllätten varjo. Itse kautta politiikka olla eikä tarjo. Paitsi maksimaalis vitu tuusta kaavassa ja tyyli. Ja hirastuneita teknologia yksilön tyyliin. Ja vapoehtoiset henkilörekisterit kuten naamat. Sitten on virustorilta ohjelma ja turvallisuus on taatu. Niin kuin rokotteella terve lisää aineella ravinto. Mediassa minä kuvan apteekista aurinko. Miten tehty ihmiskunta monen orjotuksen ikänsä? Planeetta maa sai uuden etuliten nimensä. Oy-maailma on nyt virallisesti valmis. Ja pieni ihminen sen houkutuksiin alati altis. Ja kerro. Oy-maailma alkaa olla hälytystilassa, mut tehdä hyvä agenda, millä aktivismin pilata. Oy-maailma alkaa olla hälytystilassa, mut tehdä hyvä agenda, millä aktivismin pilata. Sitten ei tulkaa enää mitään, vaan se estraari pimeni. Yleisö homoilla siellä nallekarkin tikeni. Vaatimalla vaatimassa vaan omaista en korjaa, koska tiedostava kuluttaja tietää eikä oleta. Itse satan ja naura koko matka pankkiin. Faaruusti juossu poika tienoi pari lantti. Etelä-Euroopan tyyli, pitamatta muista. Velkakriisi kuita taas sun toimeentulo tuista. Ja muista, et vaikka kuinka paljon duuni painat, niin muuten lailla elät velkan vankeudessa aina. Ja vaikka teille sanottas mitä tahansa muuta, saat antaa euro herralle vaan lisää suuna. Tai sit pyristää kiltisti, ne tekee kyllä selväks, et kuka täällä määrää. Se vetää aika herkäksi, Suomi suussa seistää. Suomi lipun edessä ja silmä peittyy maailmaan puhtaimmasta vedestä. Puhtamasta vedestä, puhtamasta vedestä. Oy-maailma alkaa ole hälytystilassa, mut tehdä hyvä agenda, millä aktivismi pilata. Oy-maailma alkaa ole hälytystilassa, mut tehdä hyvä agenda, millä aktivismi pilata.